Mopo on käynnissä, valot toimii, vilkku vasemmalle toimii. Tää taisi olla nyt tältä vuodelta viimeinen juttu. Jatketaan sitten ensi vuonna. Sähköjä pitää vähän piilotella vielä tonne, mutta mulla on sellaisia apikoliittimiä, mitkä pitäis, missä on kutistesukka itsessään ja ne pitäis kutistaa, mutta kun mulla ei ole stendaria mukana, niin mä en saa nyt kutistettua niitä, eli se nyt ikävä kyllä jää sitten toi kutistaminen myöhempään ajankohtaan, mutta kyllä tästä vielä peli tulee. Uskoisin näin.